Moi YouTube, tänään mä teen siis tämmösen uuden jutun, että scam tai ei. Eli katsotaan, onko tää parkour scam vai ei. Niin tässä ehkä videossa kestää, mutta älkää katsoa kokonaan, jos tää kestää, mutta let's go. Vitsi mä vähän inhoan parkoureita. Ei! Menisi. Mut siis jos tää on scam, älkää tukko tänne. Tää on ihan peestä tehty, jos tää on scam. Ai. Ei mä inhoan välillä, mä inhoan tämmöistä, jos sä meet veteen ja osut pimpaliin, kun sä liikut, sä et pysty niinku olla tälleen vaikka niinku. Ja sä nyt meet tälleen, sä voit ihan liikkua normaalisti, mutta jos sä meet niinku tälleen, niin se on vaikee. Silleen. No mä vaan kerron ton, mutta mä menen vaan. Hei. Ei mene kuolla. Mä oon oikein kokeillut tätä parkouria. Mä oon vähän nopea näissä parkourissa, mä en tiedä miksi. Mä tiedän aina nää, kun se on tolleen, että tuossa on niinku laava noin ympäri. Se on aina tämä. Yksi. Ei. Vai se on aina tämä. Kato itse, se on aina toi. Se on aina noin. Että se on jokaisessa parkourissa, missä on toi, niin se on tolleen. Huh. Ei mä inhoon lavaa. Niin, jos te muistatte tämän Marley Staff parkour. Ei vitsi. Nyt tarvitsee tän. Nyt tarvitsee jetpackin. Missä se on? Ai vitsi. Ai ei. Mä inhuun yksi tosta voi kuolla. Tää ei melkein kuoliin. No voi mun elämä. Hei, onks tää joku blokki? Ei oo. No miksi toi on tossa? Miksi tommonen? Mitä vitsi? Come on. Ei, nyt älä kuole. Noin se tehdään. Näyttö. Mä tiedän. No, se on Onko se tosissaan? Ootko sä tosis? Mä en tiedä, se on tämä. Äijä, me tiedetään nää. Mitä vitsi, äijä luulee tietää. Kaikki tietää noi. Vitsi, luulee etää tiedä tommosia. Ei. Ai vitsi. Ei. Yes. Go. Mun levu edes tässä maassa on joku 21. Ui! Mä kuolin tuossa koko ajan. Come on. Ui. Mä inhoon näitä. No mä ärsyttäviä. Mun elämä. Mun elämä. Ouch! Mitä just tossa? Please! Ei! Voi mun apina. Koska mä sanon voi P:stä tehty apina? Silleen oikealla, eikä tämmöistä P:tä vai? P-A-S-K-A! Mitä? Tossa. Kiva, kiitti Onner, sä oot tosi hyvä. Mun elämä on pillattu apinaa. No mä voi käyttää Diamond Diaperi, kun se on niin painava. Mä sit kävellään. Wii! Noin,
Jos mä kuolen, mä oon vitsin iloinen. Älä kuole. Älä. En mä tiedä, onko se tämä? Mä en tiedä oikeastaan, se on toi. Ei. Scam tai ei. 5 minaa. Mitä vitsi? Mä en tiedä, mutta muun jollekin kamuilla on käynyt etsiä tai 5 tuntia läpällä. 50, no jotain 15 minaa, mutta mulle vaan 5 minuuttia. Mun elämä on ihan pilannut, apina tehty karvoinen. Fuija! Nopee, mä en halua, että mun video kestää jotain 4 tuntia. Tämä on pelinumero 44. Ei! Apina! Voiks mä joskus edes voittaa? Voiko tää video edes kestää alle 10 minaa? Ei. Alle 10 minaa kestää tää video. Mä oon edes siitäkin iloinen. Ei, tää on ärsyttävä. Please. Älä kuole. Älä kuole. Apua. Please. Mä en haluu. Ei, jos mä kuolen, mä oon ihan kuollut. Jos mä kuolen, niin se on mahoton. Mä kuittaan mun elämään. Mä kuittaan Groven. Tulee rage quit. Oikees mä oon just viimeisenä kuollut. Onks tää riilu? Onpa. Please. Voiks mä olla setti tai joku? Sit mä pääsen tää parkourin läpi. Sit mä skämmään jonkun. No ei mä en oo scammer. Haloo. Hei. Mä en osunut yhteen tuohon uuden platformiin. Ei, älä kuole, Jon. Älä kuole. Ei! Nyt tulee rage quitta kohta. Viimeisestä kuolinnasta. Mä en ehtinyt edes puhua kokonaan. Niin, viimeisestä kuolinnasta, niin mä ehkä rage quittaan. Mä oon niin vihainen. Jos mä quittaan Anitopia. Vitsi nuubi maa. Mä oon käynyt. Ei, Anitopia on huono. Mä oon käynyt siellä. Tää video on kestänyt 8 minaa. Alle 10 minaa, jos se kestää, mä oon iloinen. Alle 10 minaa. Mulla on 2 minaa aikaa enää. Ei, mä unohdin! Ei! Mä tuhoan kohta mun kännykän. Mä tuhoan kohta mun kännykän. Et mä oon kohta ihan vitsin ragessa. Wii. Mitä hälle? Hei! Täysin meni ihan hirveen kova. 44. Rauhoitu, Jon. Älä oo vihainen. Rauhoitu. Miksi mun känny on ihan peestä? Mun känny on tehty peestä. Yeah. Oh. Ei! Viimeinen! Me ragikutaan. Rage. Oho, vedä. Tää kävi. Rage.